muusariakin. Psykopaatti. Me olen kuule se, muistaakseni sen Hitchcockin elokuva Psykologi? Kyllä. Ja se on serkkupoika. Se on äitin, tai niinku näitten Äkäslompolon tyttöjen kautta niinku sukua. Mikä mies sä oikein oot? Me on Mauri. Me on ajelen näitä linjoja. Niin. Mihin sie oot matkalla? Kuolemaan. Joo, niin me vähän katso, että sieltä jo kalapiempi. Ota kahvia tai... Pysäytä tämä auto. Termospullo, mitä? Pysäytä tämä auto. Saatan mies henki tehdä, että me pyssähtänä. Se ole poka temppu eikä mikki. Tiedätkö sä kaveri nyt mitä sulle tapahtuu? En mietiä, mutta kyllä sillä hitsauslasit on päässä. Meinasiksi tuo lokaasuja laittaa. Sehän rupes pirun ruostumaan nyt. Niin. Ai minkä? Tuo kuule, niin. Aukaseppa vähän rautappa sitä ovia. Siinä näet, se on ruostunut vähän sieltä kuule. Niin Joo. Se oli mukava pohka.